Nyt lähdetään Vietnamin siisteimmälle vuorelle. Vittu morjes, mitkä maisemat täällä on! Kyllä Suomi-poika viihtyy. Voi kertoa, että en oo tulos himaa. Se mit jylhät maisemat täytyy sanoa. Se mistä kuumat, saisit tosta kun saisit kuvan, niin on aika pähä, mut en tiedä onks muna mennä. Tää jäbä jee sais mua. Menee tonne. Tonne. Niin se yrittää saa mut menee tonne, mut en tiedä uskaltaako Suomi poika. Kyllä se poika sai houkuteltu Suomi poja. Se mistä mukavuusalueen ulkopuolelle. Tuohon kivelle vielä tosta noin kuvani, se on sillä hyvä. Toi äsken ei vielä riittänyt, vaan tää mukula haluaa, että mä menen vielä ylemmäs. Up! You can. Pakko mennä ylös. Hän käskee. Hei. Semmi korkee. Päästi äijänkaan ylös asti. Kaikki muut turret jäi tonne alas. Semi siistimestä, täytyy sanoa.